Pekka Virta, maaottelutauko vietetty, joukkue palasi tosi toimii. Miten omalta osalta tauko vietettiin? No joo, pidettiin joukkueen asioon nelisen päivä. Ihan totaali lomaa tietenkin, pelaajat saa harjoitella ja harjoitteli varmaan jäällä. Ja sitten ruvettiin ajamaan tuossa viime viikon puolesta välistä kohti tätä tulevaa. Ja kaikin puolin itse kävin vähän mökkeilemässä tuossa ja tutustumassa vähän iloisen Itä-Suomeen enemmän. Ja kaikki ihan linjassa sen suhteen, että nyt pidetään vähän poikien kanssa palaveria, että mitä on mennyt. Mitä on saatu aikaiseksi, täytyy huomioida, minkä takia tätä nyt pidetään taas kerran tätä tilaisuutta tässä. Niin meillä alkaa tästä tämmöinen 23 pelin putki seuraavaan niin kuin maajoukkuetaukoon, niin se on 79 päivää, 23 jääkiekkopeliä. Se on valtava niin kuin rypistys, missä määrittyy nyt aika pitkälti sitten, että kuka nauraa keväällä missäkin ja millaisia pelejä niin kuin keväällä sitten enää pelata. Et sen jälkeen jää enää 15 pelin jäljelle, minkä kanssa ei sitten enää mitään ihmeä tehdä, jos nyt ei päästä hyvään niin kuin juoksuun. Ja sen takia niin kuin haluaisin tässä kohtaa vielä kerran avata, että mihin suuntaan ollaan taas menty. Ja niitä aikaisempia, mitä viimeksi avasin teille kiinnostuneille, niin miten asiat on niin kuin muokkautunut. Ja mikä on niin tämä hetken tilanne. Ja sitten kaikki tietää tietenkin nämä uudet pelaajat ja lähteneet pelaajat, että tarkoitus on rauhoittaa tämä tilanne nyt tähän. Ja tässä on tämä meidän jääkiekkojoukko, millä me lähdetään sitten tekemään suuria sankaritekoja. Niin, 3 viikkoa sitten otettiin hyvin kattava tilanne katsaus. Silloin ehkä seuraavina isoina teemoina nousi etenkin maalitekeminen, ylivoimapeli ja voi sanoa, että ne asiat on ollut ihan niin kuin huomattavasti kovemmalla tasolla, vai miten itse koet? No joo, on asioita kun on parantunut ja tietenkin, jos ihan numeroina käydään, että se meidän ylivoimaprosentti 0-11 pelissä, eli edellisessä jaksossa, minkä jälkeen keskusteltiin, niin oli se surkea 10.81, oltiin saatu 4 maalia tehty 37 ylivoimapeli, että se oli niin kuin enemmän kuin surkea siinä kohtaa se tilanne. Samaan aikaan alivoimaprosentti oli 85, että meillä ei oltu tehty kuin 6 maalia 44 alivoimaa. Että se oli sitten taas todella hyvä. Että jos ajatellaan muutenkin sen aikaista tilanne, niin meillä oli 18 maalia tehtynä. Ainoastaan taisi olla liikaa niin kuin huonoin saldo siinä kohtaa ja päästetty oli kuitenkin kanssa aika vähän, oli 23. Että silloin puhuin siitä, että mitä asioita pystyttäisiin niin kuin siinä aika nopeastikin parantamaan. Ja siinä kävi just näin, että seuraavat 11 peliä, eli pelit 12-22, niin YV-prosentti nousi 25,42. Että se on niin kuin sillä prosentilla, jos pystyisi pelaamaan läpi, niin olisi liigan top 2, top 3 ylivoimaa. Että se meni sen jakson niin kuin hyvin. Samaan aikaan meidän alivoimaprosentti putosi 76, että se ei tietenkään ole suotavaa, että näin pitäisi olla niin kuin toinen toista poissulkeli tekijä, pelata hyvää ylivoimaa ja pitää tuo hyvä alivoima, että siinä on taas uusi mahdollisuus pompata takaisin tuonne 80 yli, koska se oli 85 parhaimmillaan, niin se auttaisi paljon. Me tehtiin, niin kuin mä sanoin, YV-maali oli 4 ensimmäisessä jaksossa, niin nyt me tehtiin 15 ylivoimaali, mikä helpottaa sitä, että saa jonkun pisteen varmaan enemmän. Ja alivoimaaleja sitten taas, kun päästettiin 6 viimeksi, niin nyt niitä on mennyt 10, että siihen meidän täytyy tietenkin saada parannus. No edelleen on helpompi rikkoa kuin rakentaa, että mä uskon, että niin kuin taistelu ja semmoinen alivoimapelin parantuminen on mahdollista. Se näkyy myös siinä, että maalivahtiprosentti oli tässä ensimmäisessä jaksossa, kun ei pelattu itse niin hyvin, niin 91,02 ja maaleja meni per peli vaan 2,09. Ja se myöskin niin kuin inan verran pieneni 90,9 ja 2,36 ei merkittävästi, että suurin piirtein samantyyppistä maalivahtipeliä, mutta selkeästi niin kuin koti- ja vieraspelaamisessa on niin kuin näissä eroja. Et kaiken kaikkiaan se, mikä tässä on niin kuin se isoin sarake varmasti, mikä pitää nyt niin kuin ymmärtää, että me ollaan tällä hetkelläkin tämän koko sarjan nämä kaikki pelit mukaan laskien niin huonoin kotijoukkue. Ja se on se, mikä mua niin kuin eniten tässä niin kuin ihmetyttää ja huolettaa, ja siitä mä halusin vähän keskustella. Me ollaan samaan aikaan neljänneksi paras vierasjoukkue.
että sen jokainen ymmärtää, että seuraava jakso, kun me pelataan 23 peliä 79 päivää, niin me pelataan niistä 13 kotoa ja 10 vieraissa. Että mikäli se mahdollisuus pystytään käyttämään, että me saadaan tänne tavalla tai toisella niin kuin vapautuneempi tunnelma tuolle joukkoille varsinkin, niin siinä on meidän iso mahdollisuus. Et mä olen aika monta vuotta näitä kiertänyt ja kokenut tämän pelaajana ja valmentajana tämän tilanteen, milloin se voittava kotijoukko ja milloin se aavistuksen jännittävä kotijoukko. Se ei ole niin kuin kenenkään vika. Vähiten se on niin kuin katsojien vika tai fanien vika. Täällä on aivan upea tunnelma edelleen ja meillä on ihan upeita pelejä, yksittäisiä pelejä ollut. Kohon peli, halli täynnä näin, me ollaan silti niin kuin hävitty. Mutta se on fakta, että me työskennellään aika nuorten ihmisten kanssa kuitenkin, joiden elämän niin kuin arvo ja ihmisarvo perustuu paljolti ihan liian paljon siihen, kuinka hyvin jääkiekkoilija he on. Et he mittaa sitä omaa identiteettiä paljon ihmisenä niin kuin sen jääkiekon kautta ja se tarve onnistuu tää kotona ja samaan aikaan se pelko epäonnistuu, se häpeän tunne ja mahdollisuus epäonnistuu voittaa nyt tällä hetkellä vähän sitä niin kuin onnistumisen kiimaa tai mahdollisuutta. Ja näinhän se käy yleensä, jos se historia on pitkään ollut sitä, että on poistuttu häviäjänä vähän häpeissä ja kaikki toivoo, jopa ympäristö toivoo, se pystyy aistimaan, jännittää kaikki positiivisesti sen asian puolesta, että lähtisi nyt tämä homma niin kuin toimimaan. Ja siihen tulee liian vahva oletusarvo ja odotusarvo tällä hetkellä, että se näkyy siinä pelaamisessa. Me aloitettiin ihan hyvin tämä kotona, kun emme siis tätä sarjaa pelaa, mutta me ei saatu tulosta aikaiseksi, niin sitten siellä alkaa olla jo näitä pelejä, että johdetaan 2-0, niin se on 2-2 saman tien. Ja ne on hirveästi mentaalipuolen asioita. Mutta se odotusarvo on niin vahva ja se halu onnistua, se niin kuin ajatellaan jo ennen peliä, eli murehditaan jo asioita, mitä ei ole saavutettu, että jos tässä ei kuitenkaan käy hyvin. Ja sen pystyy aistii semmoisena jännittyneisyytenä myös niin kuin koko ympäristö, kaikki toivoisi tämän niin kuin asian positiivista niin kuin juttu, että se niin kuin lähtisi menemään. Ja näiden pelaajien pitäisi saada ymmärrys siitä, että heillä on niin kuin tuki takana kaikesta huolimatta, koska kuitenkin on kyse niin kuin projektista ja meidän pitäisi pystyä tavalla tai toisella saamaan se tunnetila tähän joukkoeseen noille nuorille miehille, että tässä ei ole nyt niin kuin yksittäisessä pelistä enää kysymys tai hätää siitä, että jos tämä nyt ei lähde taas niin kuin voittojen kautta. Et mä ymmärrän ihmisiä, jotka vuodesta toiseen eri paikkakunnilla, niin sä tulet ja maksat liput ja uskot siihen unelmaan ja siihen hyvään ja sä joudut pettyneenä lähteä pois, niin se totta kai levii se harmitus ja varsinkin siinä hetkessä se on kaikille niin kuin käsin kosketeltava. Mutta se myöskin paisuu vähän turhan suureksi määrätyissä tilanteissa, että jos mä ajattelen aikaa, niin Raumalla, niin me aloitettiin just näin, että meillä oli kotikentä todella suuri vaikeuksia niin kun uskaltaa hengittää ja pelata, ja siellä oltiin hävitty paljon, ja sen pystyisi niin kun aistimaan, ja minä yksittäisenä ihmisenä olen yrittänyt niihin erinäköisiä temppuja, milloin on tultu bussin kanssa ja milloin on vedetty välipäivää ja milloin on vedetty aamujäitä ja kaikkea, mutta kun se on niin vahva se aito yhtenäinen tunne, että siihen on tosi vaikea vaikuttaa. Ja sitten kuitenkin matkan varrella, kun se asia saatiin murrettua, niin viimeiset 2 kautta, niin oliko 30 kotipeli, niin kuin viimeinen kausi oli yli 70 pistettä, että 76 pistettä ja edelliselläkin kauden 30 peli 60 kotipistettä. Et siellähän se suuren menestyksen mahdollisuus aina löytyy sieltä kotikentän niin kuin vahvuudesta. Ja kyllä jos mä ajattelen, että omasta pelivuosista, niin että millainen paikka oli niin kuin Lappeenranta tulla pelaamaan, niin ei tuonne pommisuojaan nyt ihan kaikista kivoin ollut mennä, eikä sieltä nyt ihan rintarottingilla tultu ulos. Et kyllä siellä on aika kova ennakkotunne oli, että nyt saattaa tulla selkä. Ja kyllä meidän pitää saada se, että meidän hienossa puukopissa tällä hetkellä jännitetään sitä, että jos tästä tulee sitten kuitenkin selkä, niin se meidän pitää pystyä murtaa ja sen mä tietenkin toivon, että me pystyttäisiin se yhteisenä tekemään. Enkä mä puhu taaskaan sitä, että jonkun pitäisi tehdä jotain paremmin tai huutaa enemmän, vaan se vaan, että kun keskustellaan toreilla ja turuilla ja että nuo pelaajat niin kuin ymmärtäisi sen, että tässä on monta juttua kuitenkin menossa oikeaan suuntaan ja tässä oli kysymys prosessista, mikä pitää myös edetä matkalla ja nämä selkeät numerot nyt kertoo sen, että missä kohtaa meillä niin kuin
on tämä ongelma. Ja mahtava mahdollisuus parata, että tähän settiin, kun mä sanoin 13 kotipeli, sit jää vielä 15 peliä sen viimeisen tauon jälkeen. Siinä pelataan 7 kotoa, 8 vieras. Tässä ensimmäisessä on nyt 13 kotoa, 10 vieras. Et näin me tätä niin kuin lasketaan ja pelillisesti mun mielestä meillä on peli rauhoittunut varsinkin niin kuin vieraskentillä, että nyt vaan se usko siihen omaan tekemiseen, kun saadaan paremmaksi, niin tästä tulee vielä hieno kevät. Mutta nyt se kevät niin kuin ratkaistaan, mitä tästä eteenpäin alkaa tapahtua, että vieläkö me petytään ja lannistutaan ja tämä vanha ei tästä tule kuitenkaan mitään, voittaa sen uuden mahdollisuuden mennä tuosta nyt parempiin sijoituksiin ja lähteä parempaan, vielä parempaan menestykseen, koska suuntahan on, niin kuin tässä nähdään, niin nämä kaksi viimeistä tai 11 pelisettiä, niin selkeästi parempi. Et en mä halua selitellä mitään, mä haluan ketään syytellä, mutta mä mielelläni vielä kerran ennen kuin ruvetaan pelaamaan tätä, niin on valmistunut vastaan näihin kaikkiin kysymyksiin, vaikka vielä netin kautta, mitä ihmisiä niin kuin askarruttaa hiukankin. Ja sen jälkeen sitten pelataan ja sitten ei selitellä. Niin, tuossa tosiaan selkänoja on, kun on nähty Raumalla ja Kuopiossakin, mihin se kotihurmos voi viedä. Niin mikä tästä kisapuistosta silloin pelaajauralla teki hankalan paikan? Että miten me saadaan tänne takaisin se myös yhteisöpuolelta tuotu? Ja kyllä mun mielestä niin kuin, se on helppo sanoa, että voittamallahan se paranee, mutta se semmoinen ymmärryskin siitä kokonaisuudesta, että missä mennään, ettei yritetä syödä niin kuin liian isoja, siis norsu syödään palaa kerrallaan, mutta ei liian isoja paloja pysty niin kuin nielemään kuitenkaan, niin se lähtötilanne jo, että se löytää niitä positiivisia asioita niistä ja saada sitä tuntumaa yleisön ja pelaajien ja saataisiin tämän pelaajan rotaatio vähän pysähtyä, niin meillä tulee niinku tyyppejä, mitä ihmiset alkaa oppia tuntemaan ja näkee heidän vahvuuksia, samat asiat toistuu ja tietoisuus siitä, että ne pelaajat tulee pelata kuitenkin seuraavan vuoden. 90%, niin kuin mä viimeksi sanoin, niin kaikilla on niinku optio kuitenkin ja ensi vuoden sopimus ja saataisiin niinku sillä tavalla semmoinen yhtenäisyys pikkuhiljaa enemmän, niin kuin sanotaan vanhaa ajan joukkoissa oli, kun vellut ja möllit pelasivat sen 15 vuotta, niin kaikki oppisivat niin kuin tuntee, niin siitä se niin kuin lähtee, ja sitten tietenkin tuloksen kautta, mutta se, että ei ole yhtään peliä, missä mä voisin joukkueen moraali tai yrittämistä niin kuin, moittia, että totta kai mä oon moittinut yksittäisiä ryhmiä ja näin, mutta kyllä suurin osa on siitä lupauksesta pidetty kiinni, että me laitetaan kaikki peliä. Meillä on viime jakson niin kuin eniten luisteleva jääkiekkojoukko SM-liigassa ja totta kai jokainen saa antaa niitä neuvoja, että kannattaisiko sitten räpätä ja seistää enemmän. Mutta kun tässä yritetään tehdä jotain, mikä tuottaisi sitten jonkun muun kuin sen kymppipaikan tässä parin kolmen vuoden sisällä ja siksi me tarvitaan sitä rohkeata pelaamista ja liikkuvuutta ja sitten taas tämä henkinen puoli, niin se tulee sitten kasvaa niin kuin askel kerrallaan, mutta sitä ei voi pakottaa. Mutta se odotusarvo on se kaikki ehkä painavin niin kuin pelaajalla ja ihmisilläkin. Me budjetoidaan niin sanotusti näitä pelejä ennen kuin ne niin kuin alkaa. Tämä vastustaja on voitettu joskus viime vuonna ja edellisvuonna ja tämä pitäisi ja tämä sarjataulukos. Niin heti kun tähän tulee sellainen pakko tai se pettymyksen niin kuin läsnäolo. Ainahan niin kuin urheilusuorassa tehdään painealla, sehän pitää oppia elämään, mutta se huokailu, kun alkaa jo tarpeeksi ajoissa niin kuin sisältäpäin tai se hiljainenkin huokailu, sen pystyy aistimaan tuolta pelaajankin, kun sitten taas se menee Poriin tai Raumalle, missä ei uskonut varmaan siihen voittoon ollenkaan niin vahvasti kuin näissä kotipeleissä, niin sieltä se niin kuin löytyy. Et totta kai me voidaan ajatella, että ja matkan varrella on jos jonkinnäköistä kallokutista ja tässä kokeiltuja intiaanin käymässä, mutta se tosiasia kuitenkin, että tämä yhteisö ja tämä kaupunki ja nämä ihmiset, niin semmoinen sanaton viesti, sitä on tosi vaikea niin kuin selittää ja miten se sitten niin kuin aistii ja sitten kun se lähtee oikeaan suuntaan, niin semmoinen positiivinen niin kuin paine on ihan hyvä olla niin kuin olemassa, ei tässä mitään paineetonta pyydetä tai ammattimiehillä meillä on vastuu niin kuin tuloksesta, mutta se, että hirveästi vaan toivon ja kiitän tähän asti tuesta ja toivon sitä kärsivällisyyttä ennen kaikkea
ja sitä yhteisöllisyyttä, minkä kanssa sitä saadaan aika nopeastikin aika paljon parempia lukemia, jos ajattelette yksittäisiä pelejä, että onko täällä yhtään peliä pelattu. Ollaanko pelattu näinkin huono sarjasijoituksella niin, ettei meillä olisi ollut mitään saumaa, niin se on vaikea näyttää, ei me ole romahdettu missään kohtaa tai annettu periksi. Sen sijaan sitten taas, että joku muistelee jotain, kun silloin 6 vuotta sitten tai 11 vuotta sitten, niin senhän saa aina kuulostaa siltä, että no nyt kun tuli voitto, niin se peli oli hyvä ja nyt se oli ihan surkea. Eihän se mene niin, se on ihmisen tunnetila ja näiden kanssa me tässä taistellaan. Sitten tietenkin tänä päivänä niin pelaajien elämä, niin ei ennen kuin lähtee lenkille, niin niillä on kännykkä jo kädessä tuossa välissä. Tämä merkitys, tämä somen merkitys, ihmisten kommentoinnin merkitys, se tuki tai sitten se vasta voima, mikä se sitten ikinä onkaan, aika kovakin halveksinta väliä ja näinpä pois, niin kyllähän nuo pelaajat, tämän päivän nuoret ihmiset, niin hehän katsoo se identiteetti pitkälti tuolta. Ja me yritetään kovasti tietenkin vaikuttaa siihen, ettei se menisi niin, mutta aivan mahdoton tehtävä sillä tavalla ajatella, että tässä on 20 tuntia kuitenkin muuta kuin tätä yhteisoloa, niin siinä mielessä nämä kaikki asiat pitää niin kuin hyväksyä. Hyvä. Mennään sitten näihin muutoksiin, mitä joukkueessa on tullut. Eli uutta miestä on tullut sisään ja vähän pahalu liikettä toiseenkin suuntaan, eli käydään läpi. Joo. No, en mä siihen toiseen suuntaan osaa sen enempää sanoa kuin se, että koko projektissa mä oon koko ajan sanonut, että tämä etenee prosessina niin, että ne pelaajat, jotka haluaa tässä prosessissa kehittyä ja olla ja elää, niin kyllä ne näyttää sen tavalla tai toisella aika nopeasti. Et ketään ei niinku syytetä mistään, mutta fakta on se, että mahdoton yhtälö on niin, että jos on ainoa niinku olennainen asia tässä jälkeen, kun se on sinä itse niin, että se kaikille näkyy, niin se on vähän huolestuttavaa niinku sit taas joukkueurheilussa. Sen verran mäkin ymmärrän kuitenkin psykologiaa ja lukenut, että ihminen aina on numero yksi itselle, jos se nyt puhuta lapsen ja vanhemman välisestä verisuhteesta, missä on mahdollista, että lapsen eteen joku uhrautuu, eihän pelaajat toisten eteen koskaan sillä tavalla uhraudu. Mutta se ymmärrys, että tämä arki ja tekeminen, yhteinen tekeminen on se ainoa, mihin voidaan nojata ja siihen sitten kaikki kuitenkin tuo omaa arvoisen. Mä aika monta kertaa sanon, että vaikka meillä on eri hintaisia ja eri ikäisiä pelaajia, niin meillä on sama arvoisia ihmisiä. Ja sitten, että jos et sä voi täällä hyvin, niin sun kannattaa täällä niin kuin olla, että ei tässä ole mitään sen kummempaa. Sitten taas vastavuoroisesti pelaajat, jotka on tullut tänne sisäpäin, niin rupeaa sen enempää erittelemään ja vahvuuksia näin, mutta todella hieno nähdä, miten sitten taas iso asia ja hyvä paikka Saipa ja SM-liiga on monelle pelaajalle ja tulijoita kuitenkin on ja tulee olemaan jatkossakin, saada tuoda se pieni jälki tähän Saipan historiaan, että siinä mielessä meillä on nyt tilanne rauhoittunut ja sitten on moni pelaaja, joka on oppinut tietenkin myöskin tätä vaatimustasoa, mitä liiga niin kuin arki on, niin ymmärtämään ja osa siitäkin niin kuin ottanut kiinni ja osa ei vaan millään tarttunut, niin sekin oli tiedossa loppujen lopuksi, että sen takia meitä aika paljon on niin kuin nimiä listassa, että ei me oletettukaan, että meillä on 40 liigapelaajaa tässä kohtaa. Semmoinen niin kuin arjen ymmärrys, että ei tuolla jääkiekkojoukkueessa ikinä ole 35 onnellista pelaajaa. Tämä ei vaan jakaudu niin, ja siksi tämä ammattiurheilu, niin näin se kuuluu olla. Mutta se, että miten sä reagoit siihen tilanteeseen, että jos sä oot haastavassa asemassa, haluatko sä ottaa neuvoa vastaan, haluatko sä tehdä jotain ekstraa, haluatko sä näyttää kaikille ulospäin, että mä haluan olla täällä tehdä niin kuin työni niin hyvin, että mä tulen olemaan jatkossa sitten taas isommassa niin kuin osassa, niin ne on vahvoja arvoja, että miten kukakin mihinkin asiaan reagoi. Edelleen paljon nuoria pelaajia, niin sitä harjoitellaan, mutta kyllä tässä oikeiden pelaajien kanssa tällä hetkellä touhutaan ja meillä on edelleen hyvä tilanne sen suhteen, niin ne on myös jatkossa suuri osa täällä. Sitten vielä loppuun, millä silmin katselit Karila-turnoista ja meidän keltamustaa edustusta siellä? No on se hieno ja hieno tapahtuma kaikin puolin, mutta tietenkin se ymmärrys siitä, että myöskin se status ja maajoukkuestatus ja
näiden turnausten myötä niin hiukan niin kuin laskee kuitenkin, että agentit on varmasti yksi osa, mikä näistä hyötyy, jos ei pelaajatkin, mutta kyllä mä tykkään tästä tavasta, että palkitaan nuoria ihmisiä ja sitten tutustutaan ja nähdään ja sitten vielä pelataan laadukasta jääkiekko. Suomalainen kiekkoilija ja suomalainen jääkiekkosysteemi on siitä niin kuin loistava, että se kuitenkin pelataan aina lokolle ja pyrkimys on niin kuin aina pelata täysillä, että et siinä mielessä niin ei mitään muuta kuin positiivista sanottavaa. Tietenkin koitan niin kuin näille pelaajille myöskin sen kaiken onnen ja ilon ja mitä toitotetaan koko ajan, että kun täytyy olla itseluottamus ja iloinen ja näin, niin myöskin nämä suoritukset, ne nykyään iloisetkin on joskus tehnyt paine alla ja tehnyt aika kovaa työtä saadakseen sen olotilan sitten jossain kohtaa, että tuntee olosta niin kuin turvalliseksi piukassakin paikassa, koska fyysiset ominaisuudet ja tehty työ on kuitenkin se ainoa asia, mikä sen itseluottamuksen niin kuin nostaa, eikä mitkään niin kuin yksittäiset höpinät ja palaverit, että siinä on aika iso vääristymä. Ja toivon tietenkin meidän pelaajille, ketä siellä oli, että tuli lisää itseluottamus loppukauteen ja sitten taas kaikille tämän muun kopin jäsenille niin kuin ymmärrys, kuin lähellä sit on niin kuin mahdollisuus sinne päästä. Ja se on niin kuin tosi tärkeä niin kuin mesitsi kaiken kaikkiaan. Hyvä. Me nähdään huomenna sitten live parissa vielä, eli pistäkää kysymyksiä tulemaan Pekalle, mikä mieltä askarruttaa, ja huomenna otetaan vielä uusi setti. Kiitoksia haastattelusta. Just näin, kiitos.